Mikä viikonpäivä tänään on? Viikonpäivä. Sunnuntai. Tänään on Joo. sunnuntai. Tänään on Joo. sunnuntai. On sunnuntai, kyllä. On sunnuntai. Okei. Monesko päivä tänään on? Monesko? Tänään Tänään on 23. Kesäkuuta. Kolmas. Kesäkuuta. Joo. Tai 6. Kesäkuu. Numero 6. Joo. 6. Sinä voit puhua 6. myös. Ymmärrättekö, Rilla? Joo. Okay. Kuudetta. Joo. 23. kesäkuuta. Jep. Tai sitten 6. 6. Kuudetta. Joo. Kuudetta. Kuudetta. Kysymys. Mitä? Kysymys. Joo, Okay. jos mä haluan sanoa, että mä tulin Suomiin 23. kesäkuuta tai kesäkuussa? Kesäkuuta. Kesäkuuta, okei. Okay. Joo, koska ensin se numero, Mm-hmm. joo, ja sitten kuukausi, eli kesäkuuta. Joo. Ei tätä päivämäärä, tämä on päivämäärä, tämä numero, tämä. Joo. Ei ole, okei, sitten sinä puhut kesäkuussa. Okei, okay. Joo, okay. Kesäkuussa, Kyllä. Joo. Joo. Minä tulin Suomeen kesäkuussa, joo, 2 vuotta sitten, Joo. esimerkiksi, joo. Se on totta. Mutta, Okei. sorry. Se on totta. Kesäkuussa mä Se tulin on sen. totta, Joo, okei. joo. Joo, 2 vuotta sitten, kyllä, kyllä. Okei, joo, 23. kyllä. Joo, mikä juhla oli eilen? Eilen Juhannus, juhannusta. Hyvää juhannusta. Juhannuspäivä. Joo, eilen. Eilen oli eilen juhannuspäivä. Juhannus. Juhannus, kyllä. Joo, pieni. Kato, tämä J, pieni. Ei iso. Ei tämä iso, ei. Eilen oli juhannus. Okei? Joo. Ymmärrättekö? Kyllä. Joo, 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 joo. Pieni. Joulu esimerkiksi. Joulu, pieni. Vappu, pieni. Joo. Jussia. Ja juhannus. Sorry? Jussia. En ymmärrä. Juhannus tai Jussia. Hauska Jussia. Okei, okay. Se on jotain puhekieltä. Tai en ole koskaan kuullut. Minäkään. En ole koskaan kuullut. Joo. Juhannus tai Juhas. Mutta mä en ole kuullut koskaan, että suomalainen. Missä sä kuulit tätä? Missä? Rilla. Mä kuuntelen, että Joo. I don't know how to say in Kuka Finnish. suomalainen puhuu? Joo. Suomalainen Okei. Okay. sanoo hauska juhnus. Juhannusta. Juhannus, yeah. Joo, kyllä. Greeting. Yleensä ne sanoo, joo. Hauskaa juhannusta. Joo. Hauskaa juhannusta. Normaalisti, kyllä, mutta Joo. en ole varma, että ei. Joo, yleensä ne sanoo hauskaa juhannusta. Hyvää juhannusta. Joo, juhannusta. kyllä. Mitä sä teet eilen juhannuksena, Rila? Mitä sinä teit eilen juhannuksena? Täällä ei ole Okei. juhannus. Okay. Ei ole juhannusta. Mä asun Abu Dhabissa. Missä? Meillä ei ole juhannus.
Joo. Missä sinä asut? Missä maassa? Maas Abu Dhabissa. Dubaissa. Maas on Dubaissa. Dubaissa. Joo, joo. Ei ole Me juhannusta. meillä ei ole ihan siellä. Joo, okei. Suomessa juhlitaan juhannusta, Joo, kyllä. joo, Joo. joo, kyllä. Joo. No entä koko? Asutko Suomessa? Ei, ei Ei. ole. Mä asun Singaporessa. Ah, So, okei. eli mä osallistua juhannus Okei. Singaporessa. Joo, en Ne, juhli. En. en, Mä en joo, en juhli. juhli. Okei. Mä en juhli. Kyllä. Mä en juhli juhannusta, koska. Miksi? Mä asun nyt Singaporessa. Kyllä, Jos asun. mä mahdollista, mä haluaisin osallistua juhannus Juhannuksen. Singapurissa. Jos Osallistua. mä, Joo, joo, juhlia, hati juhlia, juhlia. juhlia. Joo, haluaisin juhlia juhannusta. Haluaisin Tervetuloa juhlia. koko. Joo, kiitos paljon. Joo, Jos tervetuloa tänne. mahdollista. Kyllä. Okei, sinä olet kaukana ja Joo. Rila on kaukana. Entä Amina? Joo. Asutko Joo, mä asun Suomessa, Turussa. Turussa? Mitä sä teit eilen juhannuksena, Amina? Mulla ei ollut mitään suunnitelmia, olin kotona koko ajan. Olen kotona. Okei. Eilen olin Kotona. kotona Päivä. koko Aivan. päivän. Joo. Joo, koko päivä. Koko päivän. Miksi? Se on tylsä. Joo, se on tylsää jo. Mä katsoin elokuvia. Okei. Joo, mä olin Katsoin. lomalla ja katsoin elokuvaa ja elokuvia. Joo, kuinka monta leffa sinä katsoit eilen? Kuinka monta? Se oli kolme. Okei. Joo. Joo. Kolme peräkkäin. Joo, mä katsoin kolme leffaa. Kolme elokuvaa, kolme Joo. leffaa eilen. Joo, peräkkäin. Joo. Joo, eli ei taukoa. Ei. Yksi, Ei kaksi, taukoa, joo. kolme. Kyllä, kyllä. Ei, en pitänyt taukoa. Miksi sinä et juhli juhannusta? Koska mä en tiennyt, en tiedä paljon juhannuksesta ja mitä Okei. tehdään Aha. juhannuspäivänä jo. Okei. Minä näytän. Minä näytän nyt ihan pieni hetki. Joo. Mennään Joo. katsomaan, mitä suomalainen tekee juhannuksena. Joo. Näkyykö tämä? Joo. Joo. Okei. Kyllä. Kato. Tai katsokaa. Juhannus. Juhannusaatto. Milloin se oli? 21. Ensimmäinen. 21. 6. Joo. Kuljetta Kesäkuuta. kuljetta. Perjantai. Joo. Oli. Ei eilen. Toissa Päivänä. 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 Joo. Joo. Toissa päivänä, kyllä. Ja suomalainen tai kaikki suomalaiset juhlii juhannusta tänä päivänä. Ymmärrättekö? Joo. Perjantaina. Joo. Joo, be. Kaikki juhli. Okei. Mitä suomalaiset? Sori. Rila? Ei. Koko? Ei mitään. Ei Okei. ole, mä sanon viime perjantaina. No joo. Tämän viikon perjantaina. Tämän viikon perjantaina, Perjantaina. jo toissa päivänä, okei? Joo. Kyllä. Kyllä. No niin, okei. Joo. Mitä juhannuksena tehdään? Okay. Joo. Poltetaan. Poltetaan. Joo. Juhannuksena. Juhannus. Joo. Juhannusena poltetaan. Juhannuksena poltetaan.
Mitä? Poltetaan tuli? Tulia? Ei, ei. Koko. Poltetaan. Mitä? Kokkoja. Kokkoja, Kokkoja. okei. Joo. Koko. Juhannuksena Sano. poltetaan juhannuskokkoja. Minä kirjoitan juhannuskokkoja. Ei kokko, ei yksi. Paljon. Joo. Juhannuskokkoja. Tämä kokko yksi tässä kuvassa, se on juhannuskokko. Iso. Oliko sinulla tämä perjantaina? Ei. Mä en ole nähnyt. Ei. Joo, mutta Amina katsoi tämä kokko, leffaa. se on joku musiikki, anteeksi. Mitä? Kokko, eli joku musiikki, mä olin kuullut sen musiikki. Musiikissa sanoo, että kokko. Kokko, kokko, joo. Kyllä. Olivia, oliko sinulla juhannuskokko toissa päivänä? Ei. Ehkä ei. Joo, ei mullakaan, ei. Minulla ei ollut mitään kokkoa. Joo, ei ollut. Mutta suomalaiset tykkää polttaa juhannuskokkoja. Joo. Missä poltetaan? Yleensä rannalla, Okei. ranta. Joo. Miksi? Miksi ranta? Miksi tämä paikka? Koska metsät saa Sen vaarallista. Onko polle se? tuoli ei hua. Tosi Ei, ei, vaarallista. ei, ei ole hua. Dangerous. Joo, on tosi Joo. vaarallista metsässä, kyllä. Kyllä. Ja Joo, eli lähellä. Eli rannalla se on helppo se sammuttaa. kyliminen pois. Sammuttaa, Sammuta, sammuttaa. joo. Kyllä, Sammuta, joo. kyllä. Joo, joo, joo. Okei, okay. Siksi. Okei, okay. Juhannuskokko. Mitä muuta? Katsotaan. No, totta kai. Se on Lippu. lippu. Ja Joo. lippu. Lippu nostetaan. Nostetaan. Ymmärrättekö? Nostetaan. Joo, Joo. Joo. ymmärrän. Juhannus. Juhannusaattona. Juhannusaattona. Kyllä. Eli toissa Kello päivänä 6. nostettiin lippu kello 6. Aamulla Joo. vai illalla? Illalla. Illalla, kyllä, kello 6. Ja lippu lasketaan. Joo, Nostetaan, lasketaan. Joo, kello? kello yhdeksältä 9 Joo, illalla. Yhdeksän. kello 9 tai 9. Joo, kato, sinä puhut. Kello 9. Kello Joo. yhdeksän. Yhdeksän. Tai sinä Tai puhut 9. yhdeksältä. Joo. Yhdeksältä. 9. Puhekieltä 9. Yhdeksältä. D pois. Yhdeksältä. Joo. Tai puhekieltä 9. 9. 9. Yksi. Yksiltä. Ysiltä. Yksiltä. Yksiltä. Ysiltä. Joo. Yksiltä. Kyllä. Se tarkoittaa sitä kello 9 ysiltä. Okei? Entä Okay. kahdeksan? Kahdeksan. Kahdeksan. Kahdeksalta. Kahdeksalta, Kahdeksalta. kakselta, Kahdeksalta. Kahdeksalta. kaksilta, Tai kaksilta, kasilta. kaksilta. Kyllä. Kyllä, joo. Kahdeksalta, kahdeksalta tai kasilta. Kasi, ei käsi, ei tämä, käsi, ei, kasilta. Kaasilta. Joo, kasilta, okei? Okei. Kyllä, joo. Lippu nostetaan, lippu lasketaan. Entä sinun kotimaassa? Jos on juhlapäivä, nostetaanko lippu vai ei nosteta?
Meillä Kyllä. on, Joo. meillä on Independence-päivä. Okei. Itsenäisyyspäivä. Itsenäisyyspäivä. Kyllä. Itsenäisyyspäivä. Joo. Joo. Mun kotimaassa Mun kotimaassa on itsenäisyyspäivänä. Joo, milloin itsenäisyyspäivänä lippu? huhtikuuta. Joo, mitä Lippu tehdään? nostetaan. Kyllä, lippu Lippu nostetaan. nostetaan. Kello? Kello 7 Kello aamulla. 7 Aamulla. aamulla. Joo. Aamulla. Ja. Huudi. Lippu lasketaan. Okei. Joo. Kello 7 illalla. Okei. Kello 7 illalla. Joo. Kello 19 7. Joo. Kyllä. Itsenäisyyspäivänä. Jep. Amina, entä sinun kotimaassa? Nostetaanko lippu Joo, kyllä, juhlapäivänä? joo, lippun, mutta se lippu jäi 3 päivää. 3 päivää, Okei. joo. 3 päivän jälkeen ja se lippu, mitä se lasketaan? Lasketaan sitten kolmen päivän Päivän kuluttua päästä. päästä, Joo, kyllä. joo, joo, okei. Eli lippu on nostettu 3 päivää. Joo. 3 päivää, kyllä. Kyllä. Okei. Onko teillä siellä juhannus, Amina? Ei, meillä ei ole. Ei ole. Okei. Itsenäisyyspäivä, mä tarkoitin itsenäisyyspäivää. Okei. Joo. Joo. Kyllä. Koko? Entä sinun kotimaassa? Meillä Joo, ei me ole koko. sorry, koko? No. Joo, mun kodimassa niin on itsenäisyyspäivään ja lippu nostetaan aamulla puoli viisi. Kyllä. Joo. Mutta mä en muista, lippu lasketaan Joo. Mihin mihin aikaan. aikaan? Joo. Tai milloin? Ehkä Joo. 2 päivän päästä tai viikon päästä. Kyllä. Joo, Joo. joo. Okei, ei se ole tärkeä. Joo. Ei se ole tärkeä, mutta tärkein asia on, että se on liputuspäivä. Joo. Itsenäisyyspäivä sinun kotimaassa ja juhannus Suomessa. Joo, okei, kiitos. Se erilainen kulttuuri. Kyllä, aivan oikein. Nyt, miten mä voin hetkanen vaihtaa? Nyt tämä, aha. Mitä Suomessa juhannuksena tehdään? Sauna, se on sauna. Sauna fast Saunaton. festivali, sauna Saunaton. festivali. Joo. Kau saunassa. Käydään. Jep. Joo. Kaudan. Käydään saunassa. Kyllä. Ja Käydään tehdään. saunassa tai mennään. Mennään saunaan. Joo. Saunotan. Joo. Verbi saunoa. Saunalla. Saunotan. Joo. Saunataan. Saunataan juhannuksena kyllä. Tehdään vihta. Joo. Vihta. Tehdään vihta. Tämä on Tehdään. koivu. Tämä kuvassa on koivu, puu, koivu, vihta. Joo. Ymmärrättekö? Rila Joo. ymmärtää. Amina. Joo, ymmärrän. Koko koivu. Joo, Ope. Joo. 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 Joo, Kyllä. ymmärrän. Joo. Onko sinulla kotona tämmöinen koivu vihta? Onko? Ei? En ole nähnyt. Okei. Saunotko koko sinä siellä kotona? Ei, ei. Miksi?
Hotelissa on hotellissa on sauna. Okei. Okay. Meidän asunto ei ole sauna. Joo, tosi hyvä. Joo. Mun asunnossa ei puhu. Ei. Mun asunnossa ei ole saunaa. Ei ole saunaa. Joo. Miksi? Miksi? Mä tiedän. Mä tiedän. Joo. Mun asunnossa ei ole saunaa. En tiedä miksi. En tiedä miksi. Okei. Mutta hotellissa? Joo, hotellissa on sauna. Joo. Käytkö sinä? Joo. Joo. Hotellissa käyn. Yksi tai kaksi kertaa. Joo. Mun ystävien kanssa. Kaksi kertaa. Okei. Okay. Kaksi kertaa vuodessa. Vai? Joo, vuodessa. Vuodessa, okei. Okay. Hotellissa käyn saunassa pari kertaa vuodessa. Joo. Joo. Mun ystävien kanssa. Mitä, Amina? Mä en ole koskaan käynyt saunassa. Okei. Okay. Miksi? Koska mä en tykkää kuumasta ilmasta, eli saunassa on niin kuumaa. Okei, okei. Koska saunassa on liian. Liian, joo, kuuma. Joo, liian kuuma. Mä tykkään kyllä. Mä kävin eilen saunassa, mä kävin toissapäivänä ja käyn saunassa no 2 kertaa viikossa. Kaksi kertaa viikossa. Joo. Puu sauna. Sinä käy usein. Mitä? Usein. Sinä käy usein. Joo. Ymmärrättekö? Puu sauna. Puu sauna. Joo. Joo. Ei sähkö, ei elektrik. Ei. Joo. Joo. Se on pimiä. Tässä on kuusi. Ymmärrän. Puu sauna. Tulta. Tuli. Poltetaan poltopuita. Tuli fire. Joo. Joo. Mä voin näyttää. Mä voin näyttää hetkanen. En tiedä, onnistuko mulla. Mihin se sovu? Se sovu meni. Joo. Piipu. Se mä näytän. Odota. Puu sauna. Onko ei tässä? Ei ole tai onko? Joo, puita, poltopuita, joo, ja sauna, ja no tämä on huono kuva. Ei ole hyvä kuva. No ehkä tämmöinen, en tiedä, tämmöinen. No, ei ole hyvä itse asiassa, ei ole hyvä kuva, anteeksi. Kuka ei ymmärrä? Mitä tarkoittaa puusauna? Puusauna. Mä ymmärrän. Ymmärrän. Huonot kuvat, joo. Sauna, anteeksi. Mä katsoin elokuvia. Okay. Puusauna tarkoittaa, kun sauna on tehty puusta. Eli joo. Poltetaan tää puita. Poltetaan puita. Okay. Kyllä. Mä voin vielä yrittää hetkonen, vaikka noin, ja sitten ulkosauna esimerkiksi, vaikka ulkosauna, puusauna. No, aha, tämä, kiuas, Amina, joo, kiuas, ja kato, tulta. Pulta, okei? Okay? Joo. Joo, ja sitten tämä piipu, kato. Se sauvu menee ulos. Joo, menee sinne ulos, joo. Okei, okay, joo. Kyllä, ja tämä on niin kuin takka, mutta se on sauna. Joo, kyllä. Joo, puu sauna. Joo. Haluatko kokeilla, Amina? Tulevaisuudessa, joo. Joo, kyllä. Mä tykkään. Ja mä käytän myös
Vihta. Ja otan vihta. Miksi? Koska on tosi hyvä tuoksu. Ymmärrättekö tuoksu? Joo, joo. Joo. Mitä tuoksuu? Mikä tuoksuu? Tämä vihta. Vihta. Kuva. Ah, Katso kuva. Joo. joo, kyllä. Saunassa. Joo. Joo. Vähän vettä, kylmä vettä ja sitten vihta laitetaan tänne. Joo. Joo, ja sitten tuo kiuas, missä tässä Joo. kiuas. Joo, ja vihta kiukalle ja tulee tuoksu hyvä. Okei. Amina. Joo. Joo, huomasin jo. Kyllä. Kyllä. No niin. Onko Ahren tervetuloa, Ameli. Joo, mä luen jossain Okei. netissä on Joo. jo sauna festivali, se on erilaisia siirrettäviä saunoja. Kyllä. Kyllä. Joo. Kyllä. Ja kotona? Joo. Joo. Järjestetään rannalla. Joo. Mä Mutta luen. kotona Joo. sisällä täällä voi olla puusauna. Joo, Voiko? joo. Joo, kotona. Mm. Täällä kotona voi olla Oh. puusauna. Joo. Kyllä. Joo. Joo. Niin kuin takka. Joo. Mutta valitettavasti mun asunto on pieni. Okei. Okay. Kyllä. Kyllä. No. Joo. No toivottavasti myöhemmin sä vielä kokeilet tätä puusauna. Ja, joo, kyllä. Okei, eli Joo, mä juhannukselta toivottavasti. saunutaan. Kyllä, toivottavasti. Mä uskon siihen, että kyllä kokeilet. Ja, ahaa. Juhannuksena tehdään Aikoja. taikoja. Aikoja. Okei. Aikoja. Wow. Ymmärrättekö? Ei. Joo, Joo. joo. En mä Joo. tiedä. Taikoita Aikoja. Se se on magic. Magia. Magic things. Taikoja. Joo. Esimerkiksi kukka. Päivän kakkara. Minä en tiedä kyllä paljon taikoja, mutta päivän Minä tiedän, kakkara. että Joo. sanon. Tämä kukka. Joo. Joo. Ja sitten, joo, kato, mä voin tehdä taikoja, niin kuin otan tämän valkoisen pois ja hän rakastaa minua ja sitten seuraava ei rakasta. Rakasta minua, ei rakasta. Joo. Ja sitten kun tulee viimeinen tämä tämmöinen Joo, se on valkoinen. Joo. mielenkiintoista. Rakasta. Okei, hyvä. Tai ei Se rakasta. tarkoittaa rakasta? Onko se tarkoittaa rakasta? Ei, se minä en tiedä, kuinka monta. Kato, niitä on monta valkoisia tässä. Sinä otat pois ensin tämän ja puhut rakastaa ja sitten seuraava ei rakasta ja sitten seuraava rakasta. Ja kun tulee viimeinen, Amina, Joo. viimeinen, joo, sitten se on ratkaisu, Joo. rakastaa tai Rakasta ei. tai ei rakasta. Ei Joo. rakasta. Joo. Kyllä, kyllä. Mutta teidän opettaja ei tee taikoja. Joo. Minä en tee taikoja. Mutta niitä ehkä jotkut ihmiset, jotkut suomalaiset tekee. Teetkö sinä sun kotimaassa taikoja? Koko? Rilla? Ei, ei opi. Ei. Ei Täällä. taikoja. Ei, Joo. Amina? Taikoja? Joo, meillä ei ole. Teetkö? Mä Sinä? en ole tehnyt. Joo, joo, en tiennyt. En Joo. ole tehnyt. Okei, joo. Netistä voi lukea, että mitä taikoja. Joo.
Se on mielenkiintoinen kyllä tämmöinen aihe, kyllä, teema. Joo. Joo. Ja sitten, okei. Ja, mitä? Ja Ja juhannuksena se, mä luin, että joku oli tämä toika joo. juhannuksen aikana, kun Kyllä. joku kerää 7 eri kukkia Okei. ja laittoi sen tuunin alle. Joo. Ja hän näkee unissa, eli Kyllä. hänen unissaan tulevaisuuden puoliso. Puolissa. Joo. Okei. Kyllä. Joo. Pitää kokeilla. Kyllä. Oletko sinä tehnyt itse, Amina? Niin. Ei. Okei. Mä en Joo. usko sellaista. Joo, olen just halunnut kysyä, uskotko En usko, sinä? en usko. En usko. Koko Rilla, uskotko? Ei opi. En mä tiedä. Okei, okei. Taikoja, joo. Suomalainen tykkää käydä. Yhdeksänä mennään mukille. Mokile. Joo. Joo, suomalainen tykkää käydä missä? Mokille. Mökillä käydä. Joo. Käydä Käydä mokilla. Mokillassa. Joo. Mokilla. Joo, hän tykkää käydä missä? Mokilla. Mökillä. Mokillas. Mökillä. Joo. Mennä mihin mökille? Eli Käydä missä? Mökillä. mokilla. Joo. Joo. Miksi? Miksi suomalainen tykkää käydä mökillä? Mitä ajattelet? Se on Mitä sinä? suomalainen kulttuuri. Kyllä. Kulttuuri ja tukka. Joo. Koska hän on juonut kesällä rantoutua perheen ja ystävien kanssa. Kyllä. Joo, se kuuluu suomalaisen kulttuuriin. Juuri. Joo, kulttuuriin. Jep. Ja sitten, koska siellä on rauha. Joo, joo, Olka. joo. Rauha. Joo. Rauhallisesta. Rauhallinen paikka. Siellä on rauhallista. Kyllä. Rauhallista. Joo. Siellä on rauha, kyllä, luonto, hiljaisuus, ymmärrättekö? Joo. Joo. Hiljaisuus, joo, ei ole naapureita, ei ole autoja, joo, kyllä. Entä sinun kotimaassa, Rilla? Ei, ei. Ei ole. Meillä ei ole mokille. Ei ole mökkiä. Vai onko mökkiä? Joo. Mun kotimaassa. Mun kotimaassa Joo. ei ole. Ei ole Ei ole. Joo. mokille. Ei ole mökkiä. Mokilla. Mökkiä. Vai Mokia. mökkejä. Mökki, joka on kuvassa. Tämä kuva. Pieni tämmöinen talo. Se on mökki. Joo. Joo. Eli sinun kotimaassa ei ole mökkiä. Mokia. Ei ole mökkiä, okei. Kyllä. Koko? Joo, mä ajattelen, että Joo. erilainen maa, erilainen kulttuuri. Meidän kotimaa on mokila, niin kuin mokila, mutta se on suuri metsässä. Mä en tiedä, sellainen talo, pieni talo on moki tai ei. Ole muki. Mä en tiedä. Sinun Mutta kotimaassa, onko? Joo, on. joo. Mesassa on tällainen pieni talo. Joo, mitä varten? For what? Mitä varten se pieni talo on metsässä?
se on omistaa, joku Asuuko? omistaa, joo, Joku joku omistaa. Joku omistaa, asuu siellä. joo, Asuuko joku joo, siellä? Asuu. joo, Okei. joku asuu ja joku omistaa tällainen pieni talo. Onko se siis niin kuin oma kotitalo? Oma kotitalo. Mä ajattelen, että Joo. joku omistaa Kyllä. tämä metsä. Okei. Eli sinun kotimaassa, tarkoitatko Joo, sitä? Joo, joo, joo. joo. Sun kotimaassa. Eli jotkut ihmiset, ne vain Joo, asuu metsässä. joo, joo, Kyllä. kyllä, kyllä. Kyllä, tällaisissa taloissa. Mutta tämä voi olla, että se on minun mökki. Voi Joo. olla, joo. Tai sitten se on niin kuin vuokra mökki. Eli Ei minä vuokra. vuokran, joo. Vuokra, mä Vuokra. varmasti hyvä Joo. vai vuokra tai ei ole, mä en varmasti Okei. tiedä. Okei. Mutta se on joku omista. Joo, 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 joo. Ja täällä Suomessa minulla ei ole oma mökkiä. Okei, mä vuokraan mökin. Oh, Vuokraan. joo, Joo, kyllä. ymmärrän. Eli minä maksan, joo, ja Joo. se maksaa, se voi olla esimerkiksi 80 euroa Euroa. yksi yö. Joo, se on halpa Joo, Suomessa. Joo, se on halpa. Halpa. Ja sitten voi olla 300 euroa yö esimerkiksi. Onko tämä halpa? se on kallista, Joo. kallis. Joo. Joo. On kallis mökki. Kyllä se on kallista. Jep. Kyllä. Ja no se riippuu. Se riippuu. Joo. Mukista. Se riippuu mökistä, kyllä. Onko sulla mökkiä, minä? Oma. Kyllä ei ole. Ei. Joo. Käytkö sä itse En joskus? ole käynyt. Ei. Miksi, Äminä? Miksi ei? En tiedä. Mulla ei ole mukia ja en ole vuokranut Okei. vielä. Haluatko sinä? Haluatko vaikka Joo, käydä siellä haluan. mökissä? Haluan. Joo. Joo. Kyllä, se on tosi kiva paikka, mökki. Kyllä. Kyllä. Ketkä kaikki täällä on? Ahren, Vicente. Ei ole karmi mokilla, okei? Käärmeitä. Ja Suomessa voi olla käärme. Metsässä. Rilla. Joo. Pieni. Joo, se on vaarallinen. Joo, se oli Y-käärme. Joo, olin nähnyt. Onko Joo. se murkullinen karme? Ja, kyllä. Kyllä on Y-käärme. Joo, tämmönen. Joo, Tämmönen. olin nähnyt. Joo. Joo. Onko se myrkyllinen ope? Kyllä. Kyllä. On ja on pitää tehdä, mutta mä en muista nyt, pitäisi olla lääke. Lääke, joo. Mitä tässä? Aspirin. Katsotaan. Aspirin. Kyytabletti. En tiedä, mutta kyllä kyytabletti, mutta mulla ei ole kotona edes, koska täällä Lapissa niitä mä en ole nähnyt edes koskaan, mutta Etelä-Suomessa niitä on varmasti. Joo. Pitää lukea ja sitten pitää tehdä oppitunti. Mitä tehdä, jos jyykäärme puree? Mitä tehdä? On lääkettä, kyllä. Aha, hydrokortisoni, kyllä. Kyytabletti. Eli on lääkettä, joo. Mitä tabletti? On.
Joo, joku Q-tabletti. Kyllä. Pitäis kyllä tutkia, pitäis lukea enemmän tästä. Täällä, Miten, missä minä anteeksi, asun. Joo, ei ole. kun kyykärme, se pure, Joo. esimerkiksi minua, ja saako soittaa hätänumeron? Jos kyykäärme puree. Aina mä itse katson, minä ehkä en soittaisi 112 hätänumeron, mutta minä varmasti soitan, jos on sunnuntai, sitten soitan päivystykseen. Päivystys. Okei. Minä. Joo, Joo. Päivystys, sairaala tai sitten terveyskeskus. Se riippuu, onko arkipäivä, onko ilta, onko sunnuntai, viikonloppu. Eli paikka on päivystys ja kerrot, että tai sitten mennä päivystykseen, jos ei ole tosi kaukana. Joo, jos 200 kilometriä se on liian kaukana, pitää soittaa heti ja kysyä, että anteeksi, minua puri kyykäärme, mitä, onko se vaarallista, mitä mä teen nyt? Joo. Minulla ei ole kyytabletti, ei ole mitään lääkettä. Joo. Okei, Aminä. kiitos. Joo. Joo. Mitä? Okei, Sana. kiitos. Ymmärsin. Okei. Okay. Joo. Mulla ei ollut koskaan semmoista tilannetta mun elämässä, mutta mä luulen, että soitan päivystykseen. Kyllä. Joo. Joo. En minä luule, että 112. Mutta jos sinulla on tosi huono olo, Amina, Joo. esimerkiksi kyykäärme puri, joo, sinulla on huono olo, tosi huono, että sinä et voi hyvin. Siltä tuntuu, että kuolet, olet kuolemassa. Kyllä, soita 112. Ja Onko se kerro, hätätilanne? kyllä, joo, jos on tosi huono olo, tämän jälkeen, joo. Sitten kyllä minusta sitten sinä soitat, jos sinulle tuli huono olo. Aika huono olo, joo. Jos sinä voit hyvin, minusta soita päivystyksen ja kysy neuvoja. Amina, okei? Joo, mitä tehdään? Joo. Okei. Toivottavasti. Ei puristu. Toivottavasti joo, mikään käärme ei pure koskaan. Mutta täällä Etelä-Suomessa on paljon. Mä monta kertaa mä olin tää Okei, okei. kuukarmi, joo. Täällä ei ehkä, koska täällä on kylmempää. Ah, joo, sen Joo, takia. täällä Lapissa on kylmempää ja täällä mä en ole edes nähnyt niitä, mutta kyllä. Entä sun kotimaassa? Koko rilla käärmeitä. Joo, Joo, paljon. jonta monta karmea. Myrkyllisiä, niinkö? Joo, myrkyllisiä Karmessa, karmeja. paljon karmessa asuvat Käärmeitä. metsässä, karmeita asuvat metsässä. Kyllä. Onko se vaarallista sitten kävellä metsässä siellä? Onko vaarallista kävellä? Joo, dangerous. Ei ole. Ei ole. Joo, vaarallista. On, okei. Vaara, joo. Mitä tehdä, jos... Sorry. Mä en kävele metsässä. Okei, okei. Sen takia. Joo. Because of it. Okei, sen takia en kävele metsässä. Mutta tiedätkö, mitä tehdä, jos esimerkiksi joku käärme on purrut? Mitä tehdä? Rilla. Jos käärme puree, Yes. mitä tehdä? Ambulanssi? Siinä on kotimaassa. Soita yksi yksi kaksi Okei, eli soitat. aamu. Onko teillä myös 112? Siinä on Joo. kotimaassa. On Joo. saman. Okei, Joo. kyllä. Eli hätänumero. Kyllä. Joo, mutta juhannus. Joo.
Juhannuksena mennä mökille, kyllä mä tykkään tosi paljon, ja jos on raha mennä. Mitä muuta tehdään? Grillataan. Grille. Juhannuksena. Grilli. Grillataan, Grillataan. joo, ja Grillataan. Juodaan juodaan olutta. olutta, kyllä. Tykkäätkö sinä grillata? Joo, Joo, tukaan. tykkään. Tykkään grillasta. Joo, tykkään grillata. Tykkään grillata. Tykkään Mä tykkään mitä tehdä? grillata. Grillata. Joo. Grillata. Mä Chicken, kana. tykkään. Joo. Joo. Grillata. Esimerkiksi kana Kana. vai Lihan. liha. Joo. Kala. Okei. Joo. Peruna. Okay. Peruna. Peruna, Esimerkiksi okei. peruna. Joo, Joo. miksei? Kyllä. Joo. Sipulia. Sipulia, Joo, joo, sipulia. sipulia. Vain sipuli vai miten? Sipuli ja only sipuli Ei, vai? ei ole, Okei, vaan joo. sipuli. Sipuli ja liha Yhdessä mukana, eli. peruna, Okei. liha, sipuli Okay. yhdessä. Okei, okay. Kaikki yhdessä, joo. Kaikki on yhdessä, No joo. niin, liha, peruna ja sipuli. Joo. Mikä, onko se, miten se tapahtuu, on mielenkiintoista. Mihin laitetaan? Meillä on Joo. grilli Tämmöinen grillipaikka. alusta. Alusta. No, tallosta, joo. Alusta. Joo, Joo. joo. Ootapa mä katon netistä löytyykö. Grilli. Alusta. Onko se tämmöinen? Ei. Joo, meillä on iso. Okei. Okay. Joo. Kyllä. Iso. Eli kaikki laitetaan sinne. Joo. Perunat ja sipulit ja lihat. Sitten tuli Joo. täällä ala. Joo. Kyllä. Tulin päälle. Laitetaan tulin päälle. Kyllä. Eli onko se sähkögrilli vai? Okei, okay, se ei ole. Vai onko se sähkögrilli? Ei. Ei Se, ole onko se sähkö. kaasugrilli? Kaasu. Se on mahdollista unissa ja sitten ja meille ja unissa ja ulkona. Se on tavallinen. Okei, nuotiopaikka. Onko nuotiopaikka? Joo. Joo. Koko Rila, nuotiopaikka. Onko? Joo, Pe. Nuotio. Ymmärrätkö? Nuotiopaikka. Nuotio. Nuotiopaikka. Onko pihalla? Sinulla on tämmöinen. Ei? Minä Nuotiopaikka. Ei. ei okei, ei. Okei. Okay. Onko se sitten kaasugrilli vai? Ei? Kaasugrilli. Joo, se kaasugrille, se on. Kaasugrilli. Okei. Okay. Kyllä. Joo. Niin mullakin kaasugrilliä mä käytän, mutta ei peruna. Mä grillaan kanaa ja lihaa ja sieniä. Sieni. Joo. Joo. Sieniä. Ja sitten, olisiko muu? Kala. Maissia. Kala en. Maissia. Mitä tarkoittaa maassa? Keltainen. Keltainen. Ah, joo, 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 joo. Joo. Mä tykkään tosi paljon siitä. Joo, se on niin Maissi. herkullista. Tämä? Mais. Ah, Joo. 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 Maisi. Maisi. Maissi. Mun Maissi. Joo. kotimaassa on paljon maisi. Kyllä. Se on makea. Mutta Makea. joo, Nam se nam. on tosi makea. Joo. Joo, Mä mä tykkään. tykän maisia. Joo. Mä grillaan maissia ja sitten syön. Se on mehukas. Ymmärrättekö? Ei kuiva. Joo. Mitä? Se on hirullinen, Mitä hirkullinen. mehukas tarkoit? Mehukas. Ei kuiva. No Okei. dry. Okay.
Mehua. Miten voi selittää? Mehu, mehukas. Juice. It's like Juice. juice, it's not dry. Ei ole kuiva. Juicy. Ah. Joo, juicy. Kyllä. Kyllä, se on tosi hyvä tämä maissi. Ja makea. Makea. Sweet. Joo. Makea. Joo. Sweet, Joo, joo. joo. Joo, Kyllä. on. Mä grillan ja eilen kyllä meillä oli grillilihaa ja grillimaissia oli. Mutta mä en juo olutta. Olutta. Joo, mä Minäkään. en tykkää. Tykkäätkö sinä? Kuka En tykkää? tykkää. Ei, minä ei juo. En tykkää. Koko? Joskus B. Joskus. Joskus. Joo. Kyllä. Mitä ajattelette, miksi ihminen tykkää oluesta? Miksi se on hyvä? Jos ei Miten saa, paljon, miten saa? ei vähän. Okei, okay, Relax. kokeile sanoa se. Okei. Okay. Puhu vai. Joo. Se on samanlainen herkua on olutta. Joo. Ja sen jälkeen, olutta juon jälkeen, Joo. tunti, mitä se tarkoittaa? Humala. Tunti on Joo. iloinen olo. Okei. Joo. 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 Oluen jälkeen, joo, Joo. Mä tunnen olen, tulen, iloisesti ah ja... okei, okay. Oluen jälkeen tulen iloiseksi, Joo. joo. Ja sitten se on niinku, se rentouttaa, relax, Joo. joo, Joo. Joo. se rentouttaa, kyllä. Ja sinä rentoudut. Joo, Joo, se tai joo, be. ihminen. Joo, be. Kyllä. Taiden olla, taiden olla. Kyllä. Kenties se ei ole hyvä tapa rentoutua. Ei, mutta kato, kaikki minusta on hyvä, jos sinä tiedät määrän, ei liikaa. Joo. Liika Joo. ei ole hyvä. Joo, mutta ehkä joskus vähän, miksi ei? Joo, En mutta tiedä. Suomessa juodaan tosi paljon, juodaan Joo. tavoitto. Joo, ja juhannuksena kyllä juodaan paljon. Mutta taas se riippuu. Joku ei juo ollenkaan ja sitten toinen juo paljon. Joo, kyllä. Rilla? Okei, okay. Mä en tikka alkoholia. Hyvä. Mä en tykkää mistä? Alkoholista. Kyllä, en tykkää alkoholista. Joo. Miksi? En tiedä, okay. Se ei ole tarvillista. Okei, ei ole tarvetta. Tarvillista. On niin Tarvillista. terve. Aa, Tarvillista, joo. okei, ei ole. Joo, Minusta. minusta se ei ole Okei. terveellistä alkoholi. Joo, Tarvillista. kyllä. Kyllä. Joo, jos joku juo paljon liikaa, se ei ole terveellistä. Olet Joo. oikeassa. You are right. Sinä olet Joo. oikeassa. Kyllä. Ihan Olen väärässä, pieni olen väärässä. väärässä. Joo, ei, vähän minusta se, ja sitten joka ihminen itse päättää. Everybody decides himself or herself. Joo. Joo, kyllä. Joka ihminen päättää itse. Joo, ei voi mitään, että mitä. Aikuinen ihminen. Joo. Joo. Juhannuksena mennään festareille. Joo. Festivaalit. Festivaalit. Eli joo, Festivaalit. kirjakielinen sana ja tämä puhekielinen sana.
festareille. Joo. Festivaalit, festarit, kyllä. Kuunnellaan musiikkia ja tanssitaan. Tanssi. Joo, festareilla. Tykkäätkö sinä? Tykkäätkö sinä? Joo, okei. Joo. Mitä sä tykkäät tehdä? Tykkäätkö tanssia? Joo, joskus. Sorry? Matikan Joo. tanssia, Tanssia. tanssietta. Joo, joo, ei. Kato, mä tykkään mitä tehdä? Tanssia. Tanssia. Joo, joo. Tykkään tanssia. Joo, Tanssia. kyllä. Joo, se on hauska. Joo. Joo. Mutta esimerkiksi minun iässä, ikä, nyt ikä, kuinka vanha minä olen. Eli tässä iässä mä mieluummin olen kotona kuin minä menen festareille. Joo. Miksi? Koska lapset, koska on Ikka. pieni lapsi, ikä. Joo, age. Kyllä. En ole vanha mummo, mutta jos lapset on, no, kyllä minä valitsen lapset aina. Joo. Valitsen. I Totta will kai. choose my kids Totta always. kai. Joo, ne on etusijalla. What is it? Like first place, you know? Joo, joo. Lapset on etusijalla. Joo. Tärki, tärkeä. Priority, priority. Joo. Ne on tärkein asia kyllä Tärkeä. elämässäni. Most important. Etu, anteeksi. Etu sijalla. Mä Etusi. kirjoitan. Joo. Etu siellä. Lapset. Joo. Lapset. Lapseni. My kids. Lapseni on Ja. puhekieltä. Joo. No one. Ei yksi. Minun kaikki lapset. Ja. Lapseni on aina etu sijalla. First Etusijalla. place. Joo. Etusijalla. Kyllä. Joo. Uusi sana, onko? Uusi. On. Amin. Joo. On. Joo. Kyllä. Se on uusi No lausta. niin. Jotakin edes hyötyä. Joo, Something useful on. today. Yksi sana. Ja. No, Joo. koko Kaikki. usual, Okei, kaikki. kaikki sanat, joo. Tai tämä sanasto, joo. Juhannustanssit, kyllä. Tällä alueella ei. Minusta ei ole juhannustansseja. En ole varma. Eli ihmiset tanssii ja ihmiset laulaa ja kuuntelee musiikkia. Ja siinä kaikki. Tukaan. Joo. Aja, Hyvä juttu. mansi. Mansikka. Joo. Mansika. Mansikka. Mansika. Mansikka Suomessa on aika kallis marja minusta. Mutta milloin mä ostan? Mä Hei, olen se on torilla. lähiruoka. Joo. Se on mun Joo. lempimarja. Mä tykkään tosi paljon mansikasta. Kaksi pientä rasia. Ymmärrättekö rasia? Joo. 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 Kaksi pientä rasia, ne maksaa 12 tai 12. Oliko se 12 euroa? Minusta se. Ja tosi vähän marjoja. Vähän. Joo, eli ei se ole mikään halpa marja, ei ole. No cheap, expensive. Joo. Mä kuuntelen, että suomalainen maski ja so kallis, Kyllä. mutta imported Joo. Tärkeä, important. Tärkeä. imported one not expensive, helppo, Halpa. Okei. halpa, Joo. joo. Missä? Missä? Joo.
Mutta suomalainen maksaa maskia. Mansikka? Mansika, mansia. Joo. Anteeksi, okei. Suomalainen mansika On kallis. on kallis jo. Okei, Mä oon okay. kuunnellut. Kyllä, joo, kyllä. Talvella mä voin ostaa espanjalaista mansikkaa kaupasta, mutta se ei ole Ei makea. ole kallis, joo. Joo, ei ole, ehkä ei ole kallista, mutta ei ole makea Kallis. talvella, Okei. talvi in winter. Joo, mutta tämä. Kotimaisen, kotimaisen, eli kotimaisen hedelmät on aina Kyllä, kallista kuin... kyllä. Joo, joo. Koska ei täällä ei ole paljon, ehkä ei ole paljon mansikkaa ja sitten täällä on, se on kylmä maa ja se on ehkä hankalaa Mä kuuntelen, että kasvattaa niitä paljon ihanne. ihmin. Mitä? Mä kuuntelen, että Joo. Suomessa paljon ihmiset maksaa allergia. Allergia. Oh. Mansikalle, vai? Mansikalle, joo, Okei. Suomessa. Voi olla, voi olla. Mä en ole kuullut. En ole kuullut, en tiedä. Mun Mutta, opettaja sano. aha, okei. Okei. Joo. Mun lapset tykkää, onneksi ei ole mitään allergiaa ja jopa pieni 2-vuotias tyttö syö mansikkaa, jos äiti ostaa. Joo, kyllä. Paljon kiitoksia. Se kello, minun tyttö odottaa minua, minun lapsi, pieni, siellä on odottamassa äitiä. Joo, ope. Ymmärrätkö? Joo. Ymmärrän. And she's waiting for me. Kiitoksia. Ope. Joo. Kiitos, ope. Kiitos paljon. Lapsani on aina etu siellä. Dan. Ensi sunnuntaina. Kiitos. Kiitos paljon. Hyvää juhannusta. Kiitos kaikille.